Terve! Oli taas pääsiäinen ja aika lähtee Anoppilla. Lapset mummollaan ja oli heikko luodetuulinen päivä, niin minnekäs muualle kuin Valtavaaralle. Siitä vaan kuule, tuuli oli 2-7 metriä, niin siipi päälle, otettiin hyvää sykliä. Ja heti saatiin kuule nätisti 20 metriä siitä startin päälle paino korkeutta. No siitä se sitten himmasi ja piti alkaa vähän kieli keskellä suuta lentelemään, kyttäilemään uutta kuplaa. Alalaskupaikat ei ole tällä hetkellä vuotta mitkään maailman mahtavimmat. Siellä on märkää suota, heikko jäistä lampea, missä UV-avantoja, mutta siinä kun jonkun aikaa hinkutti, pikkuhiljaa menetti korkkoja, startin alle ei joutunut kertaakaan, niin sieltä sitten sai 1-2 kuplaa ja siinähän pääsi sitten aina 100-200 metriä kiipeämään. Mullahan kävi tuossa kollega jo lentelemässä pari tuntia aikaisemmin. Itse starttasin 3. Kollega oli yhden aikaan startannut. Silloin oli vielä paljon pilveä tai yhtä rikkonaista. Ei sekään päässyt kuin 200-300 metriä startin päälle. Minä en ihan siihen kerennyt, mutta hyvin kerkisin vielä myöhempään kun starttasin. Ja kelihän oli mitään mahtavia. Heti vähän ylempänä oli tuuli suoraan pohjoisesta 15 kilometriä tunnissa. Hetken aikaa mietin, että olisinko lentänyt jopa Kuusamoon takaisin ja jättänyt auton rukalle parkkiin, mutta enpä sitten lähtenyt kuivatermossa haahuilemaan matalassa kelissä. Tässä voi nyt kaikki katsoa, että oliko rukalla paljon porukkaa. Kaikki aina kysyy. Ei siellä hirveästi ollut. Samalla voi kuunnella minun kotitekosta variometrin piipatusta. Tässähän sitä pääsi parhaimmillaan. Paljonkohan siinä olisi ollut korkeutta? 700 metriä startin päällä. Tonni pinnasta. Siellä oli ihan hyvä 2-3 korrea. Uusi siipikin toimi tosi hienosti ja valjas paketti. Tosi mukavasti tuo voltti merkkailee. Keskittää nostoonkin, kun siihen pääsee, niin ei tarvi paljon siihen keskittyä. Voi vaan lentää. On ne vaan erilaisia nuo vehkeet. Suosittelin kokeilemaan, niin kaikille varmasti löytyy joku oma siipi, millä tykkää lennellä. Sitten lähdin siinä vähän vastatuuleen puskemaan. Yritin noita maastonmuotoja tuosta pää alla seurailla, että etelä-länsirinteitä pitkin lentelee. Ihan hyvin kantoja, välillä vähän vajootti ja sieltähän sitten löytyikin taas joku pikku nosto, mistä pääsi vähän ylöspäin, mutta eihän sitä tullut sitten ajattelin, että lähdetäänpä takaisin tuolle starttiin päin, niin ihan suurinta reittiä en uskaltanut oikkoa. Vähän nuo alalaskupaikat märkkyys jännättiin. Hirmu kaivoa aion 2-3 metriä alaspäin ja takaisin tähän Valtavaaran loppuun rukkaan, mutta sieltäpä enää mitään kunnollista löytynytkään ja saihan tässä jo lennelläkin, niin laskuuhan se toi. Tässä vähän aikaa mietin, että tuo parkkipaikka vai tuo luminen alue tuossa parkkipaikan vieressä, mutta kuten kuvasta näkee, niin ei ihan sinne asti liuku riittänytkään, mutta tuohan oli paljon parempi tuo laskupaikka, mehän minä nyt tulin laskuun. Säilyvehkeetkin kuivana ja kaikki meni tosi mallikkaasti. Eiku ensi kertaa.